No niin, hyvää aamupäivää munkin puolesta. Eli olen siis Marjatta Kekkonen ja olin tosiaan vetämässä yhdessä Päivi, Murasen Päivin ja Nooran, jotka oli meidän kirjureita ja dokumentoijia, niin tätä avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi työpajaa tässä viime kerralla, kun kokoonnuttiin. Ja kiitos kaikille työryhmään tai tähän työpajaan, iltapäivän työpajaan osallistuneille. Se oli mun mielestä tosi intensiivinen työpaja ja jotenkin niin kuin semmoinen, että tuli niin kuin tunne, että nämä on niitä asioita, jotka oikeasti myös puhuttaa ihmisiä ja pohdituttaa nytten valtavasti tuolla kentällä, että oikealla jäljellä ollaan. Mä tein tämmöistä niin kuin koontia näistä eli me lähdettiin sen työryhmän kanssa työpajassa ensin miettimään tätä arviointia ohjaavia periaatteita. Ihan semmoisella post-it-lappumenetelmällä, että jokainen saattoi laittaa 2-3 tämmöistä itselleen kaikkein tärkeintä asiaa, mitkä omasta mielestä pitäisi ohjata tai tulee ohjata tätä monialaista arviointia. Ei pelkästään monialaista, vaan avun ja tuen tarpeen arviointia. Me ei puhuttu erityisesti monialaisesta, mutta tässä tietenkin tuli myös se monialaisuus esille. Ja mä lähtisin liikkeelle tästä oikeastaan, mihinkä Katriina lopetti. Eli kyllä tämä lapsi ja perheen kohtaaminen nousee niin kuin kaikissa näissä työpajoissa niin kuin tavallaan vähän eri näkökulmista koko ajan esille ja sitä niin kuin ihmiset korostaa. Eli ei lähdetä tavallaan ongelma edellä, ei lähdetä palvelu edellä, vaan lähdetään lapsi ja perheen kohtaamisesta ja haetaan ikään kuin tämmöistä ratkaisukeskeisyyttä, joka voisi olla tämmöinen arvoperusta. Ja tämä luottamus niin kuin nousi tosi paljon myös tässä kohtaamisen yhteydessä esille. Ja luottamusta ehkä niin kuin ajateltiin, että sitä voidaan rakentaa vahvuuksien kautta. Ja siihen liittyen oikeastaan niin kuin tavallaan se toinen iso ehkä puhe, mikä siinä tai näistä periaatteista nousi, semmoinen iso teema on tämä avun tarve ohjaa. Palvelu ei ole, ei ole palvelulähtöistä, vaan sen perheen ja lapsen avun tarpeen avun tarpeesta käsin nousevaa. Ja sitten korostettiin jotenkin samaan aikaan sitä, että jonkin verran kentällä on esimerkiksi tämmöistä palvelu juuri muotoilua nyt menossa, jossa ikään kuin kategorisoidaan tai luokitellaan tai yritetään hakea semmoisia erityyppisiä palveluja, niin tämä on niin kuin tärkeää erottaa, että asiakasta ei segmentoida tai luokitella, vaan sitä niin kuin tarvetta ja avun ja tuen tarvetta, jotta se voidaan kohdata parhaalla mahdollisella tavalla. Eli asiakasta ei segmentoida, vaan tarve. Asiakkaalla on oikeus saada apua. Ja joka paikassa tavallaan tämä vuorovaikutus tulee mukaan kuvaan. Myös silloin, jos tämä tarve ikään kuin lähtee liikkeelle tai tarpeen arviointi lähtee liikkeelle palvelusta käsin, eli vaikka vanhempi tai perhe ei itse tunnista tätä avun tarpeen tarvetta, niin kuitenkin tämä periaate pitäisi olla siellä taustalla. No sitten siellä nousi keskusteluun tämä lapsen tieto ja kokemus. Ja se haluttiin ikään kuin nostaa semmoisena niin kuin omana kysymyksenään myös ikään kuin tästä vanhemmuuden tai perheen tiedosta ja kokemuksesta. Että muistetaan tässä arvioinnissa pitää tämä lapsen näkökulma esillä. Muistetaan ikään kuin kysyä, mikä on lapsen kokemus, mikä on lapsen näkemys tavallaan niistä mahdollisista ratkaisuista siihen tilanteeseen. Puhuttiin myös tästä lapsen perheestä, että mikä on lapsen näkökulmasta hänen perheensä. Ja ikään kuin sitä kautta tuoda sitten esille sitä, että perheessä on sekä aikuiset että lapset. No sitten perhelähtöisyys. Perhelähtöisyydessä tuli tämä perheiden yksilöllisyys, perheiden oma asiantuntijuus ja jotenkin tavallaan tämä monimuotoisuus. Meillä on, niin kuin tässä Katriinan esityksessäkin nyt tuli ja tiedetään myöskin tämän ohjelman osalta. Mutta nämä kaksi, tavallaan tämä aikuiset perheessä ja lapset perheessä ja heidän oma tietonsa. No,
Sitten ihan tämmöisenä yhtenä niin kuin teemana, ihan erityisenä teemana, aika luonnollisestikin nousi tämä vanhemmuuden tukeminen, vanhemmuuteen tarvittava tuki ja apu. Ja siinä jotenkin todettiin, että perhekeskuksen tavallaan ensisijainen tehtävä on tämä vanhemmuuden tuki, heti koppiperiaate ja tämä osallisuuden vahvistaminen. Ja tässäkin nostettiin tämä positiivinen niin kuin vahvistava näkökulma, että ei lähdetä ikään kuin siitä vanhemmuuden ongelmista tai puutteista tai heikkouksista, vaan mikä on vahvaa. Ja ehkä vielä itse ajattelen myöskin, että meidän täytyy varmaan täsmentää tätä vanhemmuuden tukeminen, mitä kaikkea on, vanhempana toimimisen tukeminen, vanhemmuuden taitojen tukeminen ja niin edelleen. No sitten korostettiin myös näissä periaatteissa, että arviointi ei ole vain yksittäinen tapahtuma, vaan se on prosessi ja tässä prosessissa on niin kuin eri vaiheita. Ja nyt tuntuu, että olisi tämä mennyt pois päältä. Menikö? Haloo. Eli oikea-aikaisuus, kokonaisvaltaisuus ja tämmöinen vaiheittaisuus. Joo, okei. Kokonaisvaltaisuus. Kuuluuko tämä mikrofoni? Okei, mulla jotenkin itsellä meni tämä. Niin tämä prosessimaisuus, että puhuttiin siitä, että kun tämmöinen arviointi esimerkiksi käynnistyy tai sen äärelle tullaan, että ei yhdellä kerralla oteta kaikkia asioita arvioitavaksi, vaan lähdetään juuri tavallaan vaiheittain perheen omien prioriteettien mukaan eteenpäin. Ja tavallaan tämä liittyy tähän arviointikäytäntöihin, eli täytyy olla käytössä semmoisia näyttöön perustuvia käytäntöjä. Pitää olla ikään kuin myös yhteisesti sovittuja niin kuin menetelmiä siitä, miten toteutetaan tämmöistä lapsi- ja perhelähtöistä arviointia. Tämän lisäksi me sitten tavallaan tässä näiden periaatteiden lisäksi me lähdettiin sitten tässä loppuosassa tätä työpajaa miettimään, että mitä tämä lapsi- ja perhelähtöinen ja lapsi- ja perheen avun ja tuen tarpeen arviointi tarkoittaa tämmöisenä palvelujen välisenä yhteistyönä ja mitä se mahdollisesti tarkoittaa johtamisen näkökulmasta. Ja tätä työryhmätuotosta mä lähdin sitten niin kuin rakenteistamaan tai jotenkin analysoimaan käyttäen taas vähän apuna tämmöistä tutkimuksesta nousevaa jaottelua, eli tämmöinen Hewitt et al., joka on tehnyt tämmöisen meta-analyysin siitä, että mitkä ovat tämmöisen niin kuin moniammatillisen tiimin, niin kuin hyvin toimivan tiimin ikään kuin piirteet. Ja hän on luokitellut siis semmoinen 20 tämmöistä piirrettä, jotka liittyy tämmöisen tiimin tai verkoston toimintaan. Ja mun mielestä jotenkin tavallaan tämä tutkimusyhteenveto sitä hyväksikäyttäen oli mahdollista myös nostaa tästä työpajasta niin kuin tiettyjä teemoja, jotka hyvin ikään kuin tukee toisiaan. Ja yhteistyössä tosiaan nousi tämä toisten työn tunteminen ensimmäisenä edellytyksenä, ja täytyy sanoa, että oli erittäin tärkeää varmasti kaikille osanottajille viime työpajassa, että kuultiin esimerkiksi laajojen terveystarkastusten, lapsiperheiden sosiaalipalveluiden tai sosiaalihuoltolain mukaisen arviointikäytäntöjen ja sitten myöskin varhaiskasvatuksen osalta, että minkälaisia asioita niin kuin lapsen ja perheen avun ja tuen tarpeen arvioimiseksi tehdään, koska tämä ei ole itsestään selvää kentällä. No sitten tästä yhteistyöhön liittyvänä tuotiin esille tavallaan vähän tämmöisiä riskinä, että jos vain yksi taho ikään kuin vastaa järjestämisestä, se helposti tulkitaan myöskin sitten yhden palvelun tehtäväksi, eli tätä yhteistyön vahvistamista edelleen tarvitaan. Ja sitten tuotiin esille tämä tuki ja arvostus, eli ei jätetä ketään ulkopuolelle ja todellakin niin kuin tavallaan, että tämä tieto kulkee myös näiden eri palveluiden välissä tai keskellä. Eli tuki ja arvostus ja yhteistoiminta
on myös tässä arvioinnissa erittäin tärkeää. No, sitten tämä yhteinen päämäärä ja tietyllä tavalla tämmöinen innovatiivisuus. Mä ehkä nostan tämän innovatiivisuuden näkökulmasta nyt keskustelun tässä työpajassa nousi suun terveydenhuollosta tai ikään kuin yhtenä tämmöisenä toimijana perhekeskustoiminnassa, jonka kautta voidaan päästä ehkä ikään kuin huomaamatta niin kuin sellaisiin perheen kysymyksiin, jotka mahdollisesti esimerkiksi on lapsen heikon suun terveyden taustalla. Ja sitten toinen on niin kuin tämä laaja terveystarkastukset, joka nähtiin suurena niin kuin mahdollisuutena myöskin muiden palveluiden niin kuin ikään kuin muille palveluille, että tarttua tai lähteä tekemään yhteistyössä perheiden tukemista erilaisissa ongelmissa, kunhan niistä vaan tiedetään. Ja tätä mä ajattelen, että tämä liittyy tavallaan tässä Hewittin käsitteistössä esimerkiksi tähän yhteiseen päämäärään, että jos yhteiseksi päämääräksi esimerkiksi asetetaan, että arvioinnin ja tämmöisen ikään kuin etsivän perhekeskustyön kautta tunnistetaan ja tuetaan esimerkiksi päihdeperheiden lapsia vahvasti, niin se on jo ikään kuin semmoinen iso askel eteenpäin. No, yksilöllinen oppiminen ja osaaminen ja ehkä myös niin kuin koko tämän tiimin oppiminen ja osaaminen ja sen osaamisen tuominen, niin tässä työryhmässä niin kuin nousi tosi vahvasti esiin tämä luottamus versus ikään kuin päällekkäinen työ. Ja tehdäänkö päällekkäisyyttä siksi, ettei luoteta, ja miten tätä luottamusta voidaan rakentaa. Mä luulen, että tämä on myöskin niin kuin nyt tähän yhteistyöhön liittyvä, eli tämä on tätä yhteistyön rakentamista. No, tämä luottamuksen näkökulma nousi siis sekä peruspalveluiden kesken tai jotenkin sitä, että suhteessa niin kuin peruspalveluihin, ja tässä mä ehkä ajattelen esimerkiksi sosiaalihuollon perhepalvelut osana peruspalveluita, mutta sitten myös tähän suhteessa erityispalveluihin. Miten rakennetaan sitä luottamusta tai ehkä tehtävän jakoa ja näitä erilaisia rooleja, että mitä toteutetaan peruspalveluissa ja millä tavalla se otetaan esimerkiksi sitten tässä arvioinnissa jatkossa huomioon. Miten varmistetaan arvioinnin laatu, jos sen tekee joku parentees oman alan ulkopuolinen? Eli yksilöinen oppiminen, yhteinen osaaminen, ehkä yhteinen tietoperusta ja niin edelleen. Ja nämähän on hyvin pitkälle näitä LAPE-ohjelman tavoitteita jo sinänsä. Ja sitten tehokas, avoin, tasa-arvoinen kommunikaatio ja käyttäytymisnormit, toimintakäytännöt nousee tästä tutkimuskatsauksesta. Ja tämä sama asia näyttäytyy tässä työpajassa, tavallaan tässä tiedon dokumentoinnissa, tämän tiedon tulkinnassa ja sen tiedon hyödyntämisessä. Ja aika paljon korostettiin tätä, että asiakas on ikään kuin se, joka vie sitä omaa tietoaan tai kokoa, ja hänellä itse asiassa pitäisi olla tämmöinen asiakaskortti, ja asiakas koostaa sitä oman avun ja tuen ja palveluprosessinsa niin kuin tietoa siitä. No, asiakastietojärjestelmät nousi tässäkin työpajassa, että ne eivät välttämättä tue tavallaan vielä tämän tyyppistä työskentelyä. No, lopuksi sitten tästä johtamisesta. Hewittin mukaan johtaja sitouttaa ja motivoi yhteistyöryhmän tai tämmöisen verkoston jäsenet, mahdollistaa vapaan kommunikaation, varmistaa, että kaikki voi osallistua, että siellä on ilmapiiri turvallinen ja tämmöinen reflektio mahdollista. Tässä työpajassa nousi esiin ikään kuin kaksi teemaa, että tämmöinen perhekeskustyyppinen työskentely, jossa monta toimijaa, monta eri professiota ja sektoria koostetaan yhteen, se vaatii tätä koordinaatiota, mutta koordinaatio itsessään ei ole riittävä, vaan aina tarvitaan myös sit ikään kuin se linjajohtaja tai ne linjajohtajat. Ja tämä on niin kuin tavallaan varmasti se yksi semmoinen niin kuin kehittämishaaste myöskin. Puhuttiin myös näistä itseohjautuvista tiimeistä, eli enemmän valtaa tulee siellä ruohonjuuritasolla tehdä esimerkiksi arviointityötä ikään kuin itsenäisesti.
Ja jotta tämmöinen on mahdollista, niin nousi tämä koulutuksen ja osaamisen vahvistaminen, mutta ehkä sitten viimeisenä perälautana ja vähän semmoisena, voisiko sanoa, pakottavanakin tekijänä on sitten tämä, että yhteinen budjetti ja talous niin tukee tämän tyyppistä työskentelyä. Kiitoksia. Niin, ehkä voisi vielä, että oliko täällä tästä työryhmästä ketään, joka haluaisi ehkä jotakin kommentoida tai lisätä. Tai haluuko joku kysyä jonkun tarkentavan kysymyksen, vaikka ei olisi ollut työryhmässäkään? Ei hirveästi tässä vaiheessa. Okei, kiitoksia. Okei. No sitten Susanna, tuut sen jatkamaan.